Huomenta kaikille. Kello on nyt vähän yli 7. Tässä on just herätty. Niin kuin näkyy. Nyt vähän aamupalaa naamaa. Sitä hallilla aamujäille. Illalla on tänään peli. Peli kanssa vastaan viimeinen harkkapeli. Ennen sarjan alkua. Mä en ole pelivuorossa. Niitä näette tänään mun pelipäivän, kun mä en pelaa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. No niin, tässä olisi mun aamupala. Siinä on vähän mustikkaa, tyrnimarjaa ja sitten jogurttia ja pieni liraus hunajaa. Sitten on ihan perus ruisleipä. Vähän mehua. En ollut vähän aikaa syönyt näitä tyrnimarjoja, niin herra Jumala on sitten kirpeitä. Näitä kun pureskelee, niin näistä lähtee näkö. Mut joo, mun aamurutiineihin oikeastaan ei kuulu mitään ihmeellisempää kuin aamupalan syönti. Hampaiden pesu. Ja yritän olla mahdollisimman ripeä. Aamuisin. Katsotaan tänään, tuleeko heti kiire, kun näin sanoin. Ei mulla mitään ihmeellisempää aamutoimia tässä. Kahvit juon hallilla, kun on niin laiska, etten jaksa himassa keittää. Ja silleen. Tässä vähän niinku pakkaile matkustusvaatteita. Illan peliin, kun en ole ihan varma kerkeenkö suoraan aamujäiltä tulla kotiin, niin otan varuikset niin kuin matkustusvaatteet mukaan. Ei viitti sitten maksaa sakkoja siitä, että ei ole sitä asua päällä, mikä on joukkueen kanssa sovittu. Tosiaan tänään jo Lahdessa peli. Ja Se on kiva paikka pelaa. Siellä on. En tiedä nyt miten katsomon rajoitukset iskee sinne, mutta siellä on aina ollut hyvä tunnelma, kun on pelannut itse siellä ja mennyt ihan hyvinkin, mutta tänään seurataan siitä vaihtoehtojen puolelta sieltä. Nyt ollaan autossa. Kohta lähdetään hallille. Vähän yöllä tarvitsee tulla vähän vettä. Vähän sen näköinen tien pinta. Mulla kestää hallille noin 10 minuuttia autolla. Niin lähdetään katselemaan mikä on Nordiksen tunnelma tälleen. Pelipäivän aamuna. Kello on 7:08. Nyt tullaan kävellään just Nordikselle. Mä menen vähän aikaisemmin kuin muut pelaajat. Ja mennään Lundellin kanssa vähän aikaisemmin jäälle. Hio vähän tekniikkaa. Se on ihan perus joka aamunen rutiini. Nyt mä menen yksin kun Fränä pelaa. Mut muuten mennään Fränän kanssa molemmat. Tullaan 8:30 aina hallille.
viikolla sitten takana treeniä perjantai-aamulla ja kuitenkin viikon paras treeni. Kyllä, niin kyllä. Siinä niinku se että se ei aina tarvii olla vapaapäivälläkin ihan freshinä. Sitten siinä niinku, hyvin niinku pystyy itsellä näyttää, tai siis silleen, että niinku vaikka olisi jo ollut pelipäivä tänään, olisi niinku saanut olisi jotain muuta. Niin. Et sille just et niinku sai sen oman pelinsä tähän haamureen. Joo. Se valmistautuminen on semmoinen fokus joka päivä. Niin sit se nostaa sitä treenitaso. Treenitaso nousee. Se peruspelaamisen taso nousee. Sit taas se huippu. Perustaso ja huippu. Kaikki nousee. Taas saadaan taas steppejä. Nyt on aamujen takana ja pelipäivän lounas on syöty. Mä tulin tänne hallin katsomoon vähän kertaamaan, miten aamujäät meni ja mikä ton päivän ohjelma on tästä lähtien ja tähän mennessä. Eli mä tulin 8.30 hallille siihen niin oma toimien lämpö, mihin kuuluu vähän aerobiaa pyörän päällä ja sitten aktiivisia liikkuvuuksia ja vähän reaktioreenejä pallon kanssa sekä tikapureeni siihen, saadaan vähän hermotusta hereille. Me mentiin tosiaan Lunkan kanssa 10:00 jäälle ja mun joukkue tuli 10.30. Saatiin hyvää aikaa, puoli tuntia siihen käydä vähän tekniikkaa läpi ja vähän semmoinen yleislämpö siihen myös sit siihen jäähän ennen joukkuetta. Itse jää oli ehkä viikon paras jää. Semmoinen eilisen vähän kehnon, huonon aamutreenin jälkeen. Niin semmoinen pieni vitutus oli siellä taustalla. Niin se sit jakso tänään painaa menee ja oli tosi hyvä aamu jää ja sitten joukkueosion jälkeen niin vedettiin 3x30 sekkasia NS intervalli treenivetoja siihen. 30 sekkaa tuli kiekkoa joka suunnasta ja siinä sai sykkiä sit ihan huolella. Nyt sitten mennään, tai lähtö Lahteen on 3:00. Osa jätkistä lähti himaan. Ja mä jäin tänne hallille, meni sen verran pitkäksi. Niin en sitten jaksanut lähteä kotiin käymään tässä välissä. Nyt sitten osa jätkistä lepäilee tuolla alhaalla kopissa launchissa ja vähän pistää mieltä illan peliin ja mulla sitten oikeastaan normi pelipäivä rutiinit kuitenkin, että vaikka ei pelaa, niin ei se ei saa vaikuttaa niinku tekemiseen. Ja tosiaan 3:00 lähdetään ja 18.30 tippuu kiekko jäähän Lahdessa, niin ollaan sitten valmiin siellä käy mitä käy.
Miten sä tuotte luet? Diary of a Wimpy Kid. Tällaista englanninkielistä kirjaa. Mikä mielipide? Tää on kyllä hauska. Hyvä. Okei. Nyt on Lahden reissusta kotiuduttu. Kello on noin 11 vähän päälle. Taskussa voitto 6-5 värikkäiden vaihden jälkeen. Mut tota... Tälleen näin onnistunut reissu Lahteen. Se ei ole ikinä helppo paikka kenenkään pelata. Mutta tota... Nyt on mun aika päättää tää mun My Day-video. Ja tota... Kiitos kun katsoit ja oikein mukavaa ja turvallista liikasyksyä ja liikakautta kaikille. Moi!